Juu, testataan tätä ED Ring Light. Energy Drink. Siis energiajuomut sano suomeksi niitä. Tässä sisältää koffeiinia, tauriinia ja guarana. Juu, maistat sitä pupelista suoraan. Kummallinen maku, mun mielestä tämä maistuisi. Tässä ei ainakaan ole sokeria muutenkaan. Tuossa lukee like. Ja mutta tämä on ihan hyvä, että kyllä tämä on. Tätä mä en tiedä. Ja mitä tämä sisältää? Tuo on kyllä omenan väristä mehu. Kyllä tää on hyvää muuten. Tämä ei mä usko tää omenoita. Mut kyllä tämä ihan hyvä tämä on. ED. Like it. Ring like it. Joo. Niin tämä pupeli saa ehdottomasti 6/5. Ehdottomasti.